kerkäs vettä satamasta, niin ajattelin lähteä kokkailemaan vähän uistinta. Tuossa äsken oli yksi tärppi oli, mutta se sitten ei se ottanut kuitenkaan kiinni sen paremmin. Elillä toin uikuverkot toin yöksi järveen ja aika kova myrsky oli. Oli tarkoitus uistella, mutta ei sitä tullut mitään. Eikä ruvennut, kun se tuuli niin kovasti. Sitten tänä vuonna kävi kahtomassa. Läksin jo heti kuuden jälkeen, kun se lupasi niitä satteita, mutta ei se onneksi kerran ruveta satamaan, kerkäsi käydä kalassa. Oli mulla muikkuja kuitenkin saman verran melkein kuin aina ennenkin. Lähdin 60 muikkua. Laakaan nuo muikkuverkot olemaan niin sakkeita, niin muikku on kasvanut, niin ei taho enää niihin mennä. Ja nyt mulla on tuossa kaksi kappaletta 17 millisiä, että näkyy olevan niin iso, että 17 millisessä verkossa mulla oli yksi niitä järvessä viime yönä, niin siinä oli eniten kaloja. Sitten se 15 millissä oli kans. 14 niin ei oikeastaan ollut, yksiköhän oli. Nyt on tarkoitus, että kanssa ensi yöksi vielä verkot. Ja mä oon kaikukin muutaman kerran piipannut tässä, että on siinä kaloja on, mutta ei oo muuta kuin se yksi kävi vaan siinä. Ei oikein aamulla pitänyt tuon säätilön paikkansa, kun se lupasi, että 7 piti ruveta satamaan vettä, niin oliko se vasta 11 vai 12, kun se rupesi satamaan. Aika pitkälle veden, mutta sitten se illasta tuossa satoi pitempään. Täällä on ajatut ilta vasta, eikä sitten varmaan kello jotakin, mitähän se on. 5:30 eikä illalla. Mä kierrän nyt tuon selän tässä ja me sitten tuolle puolelle heitän nuo verkot järveen. Nyt sillä tuntui niin kuin olisi kalaa. Kyllä siellä kalaa on. Mikä sitten? Nyt tuli haavikin mukka. Onhan siellä joku. Iso ahve. Voi jessu. Jopa on iso kokoinen ahve. No tästä on sanonut ennenkin tämän isoja aamenia. No. Tämmönen aamenin köllikki. Tää minä otan muukka. No. Tämmösiä kun sais mato-ongella, niin ai että se olisi ilo nostella. Siitä saa hyvät villet. No niin, ei kun uutta matoa koukkuu. No niin, nyt olisi tarkoitus heittää moottorilla tuo verkot. Lähtee toinen verkko menee. En tiedä tuliko kalojen kohdalle, mutta järvi kuitenkin.
Kelo kaataa. Tiedän mikä sit, onko hauki vai? Aika herkäs kilo tulle. Se pääs irti. Se siitä. No niin, tämä on se. Tässä on jännin hetki, kun tullaan kahtomaan verkkoja, että onko siellä kaloja vai eikä. Tuulha tuo yltua myös, se on tuo aika kovaksi. Aamulla oli verkko pohjassa kiinni. Mä ajattelin, eiköhän mennee verkko sen saman tien. Niin Sitten laskin takaisin järveä läksin toista päästä vetämään, niin sitten se irtos. Ja oli kiveen kollo, oli kiilautuna. Viimeinen verkko. Nyt on nyt huina hyvin puikkuverkko. Tosi tyytyväinen on. Thank you.
tulihan niitä muikkuja ihan hyvin. Ihan tyytynyt tähän saaliin. Ja hyvä kokostukki. Tässä riittää savustuspönttöjä paistamisekin. Mulla on autossa tuolla takakontissa tuo kylmälaatikko ja siinä on tuo jäähilepussi. Niin mä pistän verkot kaikki ne sinne laatikkoon, niin eipähän katki se kylmäketju sitten. Ja sitten tässä pihassa mä piastelen ne poikkeaan. Nyt on vaan ampiaisia aika paljon. Tahto vähän olla häirittää, että ei enää onneksi pistänyt. Tää on nyt kolmas päivä, kun mä peräkkäin on pitänyt näitä uikuverkkoja järvessä. Eilen oli tosi hyvin muikkuja, kun nää nyt tänä päivänä miten on. Eilen kun toin verkot, niin oli tosi kova myrsky. Ja myrskynä koko yön. Ja aika paljon siirtyä nuo verkot siitä paikastaan, mihin laitin. Tuo nähdään sitten vaikuttiko se millä tavalla muikusuantiin sitten. Tuli aika paljon tähän keskelle. Mä läksin tuonempoon kyllä liikkeelle, mutta... Nyt ei onneksi tuule niin kuin eilen tuule. Se on kun arki alkaa, niin tuulekin rauhoittuu. Aika paljon syvyyttä tässäkin. Eilen vein uistinta pari tuntia. Ei ollut edes tärppiäkään ollut. Tässä jokunen muikku nousee. On tiellä kuitenkin näitä. Ja niin terhakoita muikkuja kuin olla ja osa. Eilen savustettiin yksi pöntöllinen ja kaksi paistipannullista paistettiin. Ja sitten annettiin vielä naapuriinkin vähän kaloja. Tuleehan tieltä ihan tasaisesti tätä. Aika isoa muikkua on. Tämmösiä. Ihan hyvä saalis. Ensimmäisessä verkossa. No. Ja niin yläainossa kaikki tässä seuraavassa verkossa. No. No teillä ihan tasaisesti nousi. Ei kasvanut pikkasen matalammalla ollut. Mä heitinkin matalammalla enää, mutta se tuo tuuli vei niitä. Ihan kivasti nousee. Syvältä nousuu kyllä verkko.
Ihan kivasti tässäkin on. Ja siinäkin vaikka ei niin hirveästi ollut, mutta sen verran kuitenkin, että piästelemään piässä. No niin. Se on, kun on nuo matalat verkot, niin ne tahtoo kulkea herkemmin varmaankin kuin korkeat verkot, mutta varmaan joku saattaisi suoha ja suoppi yhdellä reissulla sen määrän, mikä minä sain kolmella reissulla, mutta minä olen ihan tyytyväinen tähän, ei tähän tule niin. Hirvetä intohimoa ole, että pitäisi olla kaiken maan kalat. Siellä on mukava olla järvellä. Se on pian asia. Ja nyt kun on vielä isompi vene, että pystyt myrskyssäkin olemaan siellä, niin mikä se mukavampaa. Aha, lokitti tuli tuohon kanssa. Nekin huomasi, että on kaloja suolta. Joo. Pitää heittää pari kappaletta niille. Se on sitten, kun heittää pari kappaletta, niin kohta siellä on parvi paikalla.